Hyvää huomenta, rakkaat kuulijat. Minä olen Martti Penttilä ja tämä on Ale-puhe aamuohjelma. Vieraanani tänään ovat Pentti Erkkilä, katkera häviäjä ja kirjan Yksin pärjäät paremmin kirjoittaja. Sohvalla istuu myös Erkki Marttila, voittaja ja tietoa, taitoa ja talkoohenkeä kirjan julkaisija sekä uusi kirja Pulitzerin voittaja. Erkki, hyvää huomenta ja tervetuloa. Hyvää huomenta. Kiitoksia. Oli erittäin mukava päästä tänne seuraksenne. Sekä hyvää huomenta myös Pentille ja tervetuloa. Huomenta. Oli vähän vaikeuksia tulla, mutta lopulta perille päästiin. Ja tervetuloa myös te rakkaat kuulijat. Ja pikemmittä puheitta, onneksi olkoon Erkki Marttila kirja Pulitzerin voitosta. Ihan ensimmäiseksi kysyisinkin, millaiset tunteet sinulla on juuri nyt? Kiitos. Kirjan kirjoittamisessahan kului useampi vuosi, mutta kyllä työ oli palkitsevaa. Nyt kun on päästy tähän lopputulokseen, tiedän lähes kaiken talkoo töistä ja tiedosta ja taidosta. Kirjan nimesi tietoa, taitoa ja talkoohenkeä kuvastaa selvästi yhteisöllisyyttä sekä yhteisöhenkeä. Erkki, kenelle tämä kirja on julkaistu ja mitä luulet, että se antaa lukijalle? Olen havainnut viime vuosina kirjaa kirjoittaessani, että nykyyhteiskunta on ajautumassa erilleen. Vanha kunnon talkoohenki on kaikonnut lähes kokonaan. Ennen vanhaa, kun aina kokoonnuttiin aamuisin heinäpelloille yhdessä ruisleipäkänttyjen ja mummon marjamehun kanssa, se vasta oli aikaa. Nykyään kukaan ei enää tätä vanhaa perinnettä vaali. Kirja on siis suunnattu kaikille teille, joita tämä vanha kunnon perinne vielä kiinnostaa. Toivoisin siis, että lukijat saisivat tästä kirjasta uutta inspiraatiota ja uusia kokemuksia luoda jälleen vanhaa kunnon talkoohenkeä. Aivan, kuten jo huomattu, meissä kaikissa asuu pieni talkoolainen. Erkki Marttila, eikö nyt ole väärä henkilö? Pentti Erkkilä, kirjoitit kirjan Yksin pärjäät paremmin, joka sijoittui toiselle sijalle. Mitä mieltä olet Erkin kommenteista, yhteishengestä ja talkoosta? Mielestäni tällaiselle yhteishengelle ei ole sijaa nykyisessä kapitalistisessa yhteiskunnassamme. Kirjoitin tämän kirjan, koska nykyyhteiskunnassa jokainen on oma yksilönsä. Kuten Pentti tuossa jo mainitsit pienistä vaikeuksista saapua tänne studioon. Jossain udella, millaisia vaikeuksia sinulla oli? Poltin aamulla puuroni pohjaan ja sen jälkeen uskollinen saabini päätti suistua ojaan. Näin sitä välillä yksilölle sattuu. Ja sitten, rakkaat kuulijamme, on taas teidän vuoro yhtyä keskusteluun. Numero studioonhan on tuttu 09 17 58 347. No niin, ja nythän meillä on jo heti ensimmäinen soittaja. No Patu Nilkka täällä Jämsästä, moi! Mä oon uskollinen kuuntelija teille ja mä nyt ajattelin vihdoinkin soittaa. Niin oliks se Pentillä se saavi, että onks se mikä malli ja vuosi? Kyseessä on Saab 96 vuodelta 1979 ja siinä on V4-moottori. Kiitos Patu soitosta.
odottelemme vielä seuraavaa puhelua. Nevala Satu tässä, terve. Mä oon nyt lukenut noita teidän molemmat kirjat ja tuli ihan mieleen vaan tällainen, että ootte sitten ajatellut yhdessä niinku kirjoittaa niinku noita kirjoja, että tällainen niinku yhdessä ja erikseen voisi olla tosi mielenkiintoinen iltaluettava tai miksei vaikka aamullakin sitten niin. Erittäin mielenkiintoinen kysymys. Olemme monesti pohtineet Pentin kanssa myös yhteisen tuotannon tekemistä. Kuitenkin olemme tähän mennessä tyytyneet kulkemaan eri polkuja juurikin aivan täysin erilaisen mentaliteetin takia. Olemme suunnitelleet pitävämme saunaillan ensi perjantaina. Ajattelimme siinä ehkä viskilasillisen ja ehkä pienen sikarin tuprutella. Jos nyt mitään esteitä ei tälle tule, niin voimme myös yhdessä ja erikseen miettiä tulevia projektejamme. Ja kiitokset soittajille sekä erittäin paljon kiitoksia Pentille sekä Erkille, että pääsitte vierailemaan. Kiitos. Oli erittäin mukava käydä jälleen vieraana. Edellisestä vierailusta on kuitenkin vierähtänyt jo useampi vuosi. Kiitos. Ja loppuun otamme vielä viikon luontoäänen.